No niin, iltaa ihmiset meidän puolesta. Täällä ketään tuttuja. Taitaa olla. Ja äsken oli hieno, mahtava, klassinen bändi, jossa itse Peter on liittynyt bändiin vuonna 1961, joka on aika kunnioitettava saavutus. Vetää täällä keikkaa sen kun ehtii. Meillä on vähän nuorempi ura tässä. Nyt lähdetään kunnon klassikolla liikkeelle. Ja sitten otetaan vähän tämmöstä venäläistyylistä twistiä. Yksinäinen kitaratwist. Kuin ystävää.
Kiitos suoraan Venäjältä tuo biisi. Okei. Venäjältä väärälle planeetalle seuraava kappale. On nimeltään Wrong Planet. Kitarassa Juha Heinonen. Vaihdetaan vähän kitaroita. Kannattaa käydä hakemaan välillä juomaa tuolta. Täällä on erittäin hyvät tuotteet baaritiskillä. Mä oon muutaman kerran maistanut tuolla tuotteet ja oikein hyväksi suosittelen. Thank you.
Seuraavan tuntee varmaan kaikki. Joo, se tulee kappale Renegatesia, Mateloot. Tässä vaiheessa kerron, jotkut saattaa tietää, että meillä on ensi kesänä Renegatesin Graham Johnsonin kanssa pari yhteiskeikkaa. Tampereella on siellä, mikäs paikka se nyt onkaan, niin Olympiakorttelissa, kiitos. Ja Soundsit on myöskin siellä, eli elokuun jossain hyvin alussa. Tervetuloa sinne. Siellä on pelkästään Renegades ja yksi setillinen ja mukana on ainut alkuperäisjäsenistö hengissä oleva herra soittaa runkuja ja Mikko soittelee silloin perkussia ja meininkiä. Triangelia kuulemma soittaa koko keikalle. Mutta otetaan Matelo.
Thank you.
Jos Juha Henno soo-kitara. Tässä soittaa hämeenlinnalainen bändin eräänlainen promottori ja pitää niinku hommaa kasassa. Myöskin henkisesti. Jori Venemies. Rummuissa täällä takana ujo, mutta vaatimaton espoolainen Mikko Lund. Sitten Pekka on lähdössä kuuhun. Sitä on kyllä moni ehkä toivonutkin, mutta siis sitä kappaleen tätä kuuhun. Joo, kyllä kuutama retkiä tulee välillä harrastettua. Lapsa muun muassa tietää. Kysymään tauolla tai keikan lopussa tai joskus, jos kiinnostaa tuo vinyli tai CD tai live-levy, tuo Hollannissa äänitetty live-levy toisessa syksynä. Ja tästä löytyy vinyliä ja CD:tä. Toi on kuulemma halvempi tuo live-levy, mutta näitä kannattaa ostaa, meillä on kilpailevat yritykset tässä. Studiolevyissä ei ole virheitä, sen takia se on kalliina. Thank you.
Kiitos, ja tämä hieno kaunis sävel oli muuten Juha Heinosen käsialan kuin biisi. Mä vaihdan nyt sähkökitaraa. Elvyksellähän oli se kitaratekniikko ja pyyhkeen antaja. Mä oon molempina nyt toiminut Pekalle ilman erillistä korvausta. No muuten voi kertoa yksi yhtäläisyys mulla Elvikseen, mutta vain yksi. Mä oon täsmälleen saman mittainen. Sitten siirrytään tuonne Afganistanin maisemiin hetkeksi. Itse Remu Aaltonen kyseessä levyversiossa. Ja sitten australialaishämmäläistä yhteistyötä. Seuraava kappale on ystävämme Martin Chirian merkittämä biisi nimeltään Marvin Bay, Marvin Nahti. Thank you.
Ja sanotaan vähän tota niin Jerry Marsdalen musiikkia, kappaleen tuntee moni Suomessa tai alunperin tulee Britteen saarilta. Junnu Vainio on ensimmäisen julkaistuja tekstejä, käännöksiä, se jokin sinulla on. Tähän meidän ensimmäisen setin loppuun tällainen pieni jammailubiisi. Saatte osallistua tähän. Mä muuten aina, jos joku sanoo, että saatte osallistua, niin siirryn yhdenkin. Tein pakko. Tässä lauletaan jotain. Do the shake. Everybody do the shake. Elikkä tota, hey everybody on se. Mä voin näyttää, milloin se pitää. Hey everybody! Te tiedätte ainakin. Everybody do the
Kaikki melkein laulama, näytti siltä. Me pidetään pikkasen pausia, seuraavaksi legendaarinen Sounds-yhtye astuu taas lavalle. Se homma menee niin, että me soitetaan vielä Soundsin jälkeen sitten yksi setti. Ja toivottavasti jaksatte pysyä hereillä. Kannattaa nyt vähän pysyä hereillä. Ja tuotteita on tuolla kulttuurihintaan myynnissä.